Moi kaikki katsojat. Moi! Tänään me tehdään ihan tällainen vaan normivideo, jossa me vaan niinku kysellään teiltä, että miten on mennyt joulu ja silleen. Ja se viimeistä oli noin kuukausi sitten, tai no vähän yli kuukausi sitten. Johtui siis siitä, että meillä on tää... Joululoma. Niin oli tää joululoma. Ja sit jatkuu vielä hetken tammikuuta ja varmaan monilla teistäkin opiskelijoista on ollut se joululoma siinä. Ja nyt me yritetään tehdä vähän sen enemmän näitä videoita, koska muutenkin meillä on tullut vain 4 videoa, joista yksi on jo poistunutkin. En tiedä miksi. Niin, se lattialaavaa video poistui jostain syystä. Ja, mutta hyvää uutta vuotta ja hyvää joulua. Niin. Vähän sen myöhästä. Tosi, itse asiassa ei vähän vaan, tosi paljon myöhässä. Ja. Siis ja ehdottomasti tilatkaa tämä kanava, tykätkää videoista ja... Kommentoikaa alas, että mitä joululahjoja saitte ja miten uusi vuosi meni. Niin ehdottomasti kommentoikaa. Laittakaa se, me halutaan tietää. Ja. Tää oli vaan tällainen nopea video. Niin. Mut joo, nähdään sitten ensi videossa. Moro!